Toi kana ei tule. Oli törkeä syttiä. Pitäisikö tää laittaa tai manuaalitarkennuksiin? Kyllä se kuvaa, koska toi just on vilkkuu. Onko tää hiksuhuusta? Niin mäkin aluksi. Nää omenat sopii tähän. Niin sopiikin. Kivaa, kun me puhutaan siitä videollista ruoasta. Vai mitä tapahtuu? Kiitos. Mä en kyllä nähnyt mitä siinä kävi, kun tää on niin pimeetä. No niin, Siika. Mä näen vaan itteni täällä. Menee. Mä en edes näe oikeesti katsoa, että onko tää tarkentunut. Mä toivon, että tää on tarkentunut. Kyllä mä uskon, että tää on. Voit mä syömään tästä sun salaattia? Niin, jos sulla ei kohta enää sitä salaattia pareen syy. Ahmatit. Ei, mulla on vaan nälkäsi. Senkin ronti. Kiva tää video. Senkin ronti. Loppu.